No niin, hei. Nyt kävi niin, että akku sippas. Mä kävin jostain uuden akun. Motonetin sivulta, niin sinne voi syöttää vaan rekisteritunnuksen, niin se löytää sitten sulle sieltä sopiva akku. Siinä se nyt on uusi akku. Ostetaan se tähän. Se painaa aika paljon. Toivotaan, että autokin käynnistyy, niin päästään tätä parkkimaan. Mitataanpa vähän jännitteitä ensin. Elikkä 12,24 volttia näytti silloin, kun se ei käynnistynyt kuin sillä apukäynnistimellä sitten. Ja se pitäisi olla 12,6, että se olisi täysin. Katsotaanpa nyt, kun se on ollut käynnissä. Niin... Ja sehän alkaa olla taas tuolla. 12,26. Nyt silloin on 12,24. Aika tyhjää näyttää. Mitataanpa sitten tämä, mikä me ostettiin, tämä uusi akku. Että onko tässä jännittää? Kannattaako tätä asentaa? Tuossa. Siellähän löytyy 12,69. Eli se voi asentaa ihan suoraan. 12,6, jos on yli 12,6 volttia, niin silloin täysin. Ohjahan mennä, että miinusjohto aina ensiksi irti ja viimeiseksi kiinni. Isompi jakari tässä. Nyt se lähtee. Sitten vielä toiset apua. Näitä ei saa myöskään antaa sitten koskettaa toisiaan näitä napoja. Tämähän kun ne on täällä rivat, niin saadaan vanha akku. Mutta se on jumissa. Sehän ei lähde tätä mihin. Mistä se ottaa kiinni? Se taitaa vaan vaatia se. Kyllä se jostain ottaa kiinni. Tää lähtee näköjään pois tästä tuo suojakuori. Kyllä me siitä opitaan jotenkin. Että miten sen kiinnittää? Se on kiinni. Nyt selvis. Suojalasit kulma pitäisi olla tässä hommassa, jos näin tuota ohjeista tähän. Otetaan kuvaan tästä. Näyttää miten sen kiinni. Että vääntää niin kuin ruumiimessinä, että ne sanoo aukastaan. Eli tää liikkuu tässä. Tuo pitelee sen. No niin, nyt katsotaan. Katsotaan, kun se ei yllä siinä. Tää vaan vähän pitäisi saada löytää. Ei onnistunut vielä. Meillä ei löydy tommoista jakaria tai työkaluja, jolla saatais tuo mitenkään irti tuo yksi ruuvi tuolta. Yksi pultti tuolta. Joutaa vielä laittaa tää vanha akku. Katsotaan, että lähteekö auto käyntiin. Tällä. Käännistynyt.
ostaa työkalu. Semmonen ostettiin. No niin, tämmösiä työkaluja otin, eli tällä saadaan varrella. Tää saadaan kiinni tähän hylsyyn. Jos se nyt on 10 millinen, niin tähän 10 milliseen. Ihan varma se. Noin. Ja sitten ostin uuden pikku jakarin kuin vanha jossain hukassa. No niin, nyt kun kilaa uudella työkalulla. Saatko huuvi auki? Isompi kuin 10. Kokeillaan 12. Ei oo 12. Nyt löyty. Löytään löystää sitä vaan sen verran, että se lähtee tuo tuosta. Ei kokonaan irti. Vielä vähän saa löystää. Uusi akku heti pilalle. Otanpa kuvaa tuosta. Mitäs painaa jollakin samalla kun nostaa? Tai olla kaksi henkeä. Tästä tuli todella hankala. Nyt se meni. Olipa kyllä melkein. Koletaanpa kiristä. Ruuvia niin minossa, ettei mennä kiristyä. Vähän taas. No niin, nyt sitten toisessa järjestyksessä, eli ensin plussa ja sitten miinus. Joo. Nyt uudestaan. Mm-hmm.
No niin, katsotaan miten käy. Mamma hoidettu. Sisukkaat.com. Täsmätyötä tekijöiltä teettäjille. Sisurent.com. Vuokraappa itse.